Rallin nimi on Neste Ralli. Mitä kaikkea ton nimen taakse kätkeytyy? Kyllä, Neste on tosiaan meidän pääyhteistyökumppani ja tehdään yhdessä erittäin paljon ympäri vuoden erilaista promootiota. Ja tietenkin kuluttajalla se näkyvin on ehkä se rallipassi tuote, joka sitten ostetaan pääasiassa näiltä Neste-asemilta ympäri Suomen. Neste Ralli hanko paljon muutakin kuin pelkkä rallikilpailu. Mitä kaikkea oheistapahtumia tänä vuonna Neste Rallin ympärillä on? Kyllä, niin kuin meidän slogan sanoo, Neste Rally More Than a Rally, niin meillä on erilaista oheistapahtumaa vauvasta vaariin, että osa yleisöä kiinnostaa se itse ralli, mutta sitten meillä on täällä paviljongin yleisöalueella karttingrataa, on simulaattoritoimintaa, on erilaista musiikkiesitystä. Teflon Brothers on mukana meidän kanssa, Nesten kanssa vahvasti tänä vuonna omalla rallibiisillään. Monenlaista toimintaa. Neste Ralli alkaa torstai-iltana tällä Harjun kaupunkierikoiskokeilla. Mitä kaikkea siellä tapahtuu? Kyllä, Harjulla aloitetaan torstaina ja siellä on ennen sitten varsinaista VRC-kisaa niin luvassa tämmöinen Historic Classic Showrun, jossa me käydään meidän tapahtuman vuosikymmenet läpi, alkaen 50-luvulta. Ja torstaipäivä on pyhitetty sitten Timo Mäkisen alkuperäisen lentävän suomalaisen muistolle. Eli siellä on Timo Mäkisen ajokalustoa, Triumphia, Mini ja Ford Escortia nähtävillä, erittäin ainutlaatuista kalustoa.